esikasvatusaika alkaa olla kohta kohdallaan. Nyt on helmikuun 12. päivä ja en ole mitään vielä laittanut kasvamaan, mikä on aika harvinaista. Alkuaikoina silloin kun aloitin, niin onko sitä nyt jo 7 vuotta, niin silloin varmaan laitoin jo tammikuussakin jotain kasvamaan. Ja no tietenkin jos silejä ja paprikoita haluaa, niin nehän tietenkin pitääkin laittaa. Mutta nyt on lykännyt kaikkia esikasvatuksia paljon myöhäisemmäksi. Ja ehkä vasta tuossa maaliskuun lopussa laitan sitten ensimmäiset esikasvatukset. Mutta nyt, vaikka tänä vuonna ei pitänyt kokeilla mitään ja keskittyä vain semmoiseen olennaiseen, niin kuitenkin nyt luin noista ikkunakurkuista. Eli sisällä ikkunalla kasvatettavista kurkuista, ja niistä pitäisi tulla satoa siitä kun ne alkaa kasvaa tai kun ne laitetaan, niin 10 viikon päästä. Ja kyllähän mä oon aina esikasvattanut, melkein aina on kasvihuonekurkut on esikasvattanut. Ja hyvin ne on kasvanutkin, ja silloin kun on aikaisin laittanut, nehän on kukkinut sisällä ja on tullut jopa ihan pieniä raakileitakin, vaikka en ole paljon edes niitä silloin lannottanut. Mutta nyt ajattelin kokeilla ja laittaa. Ja en ole ostanut nyt mitään siemeniä. Ei tullut niinku mieleenkään. Viimeksi käydään kuitenkin niin harvoin tuolla Kuusamon keskustassa ehkä kerran kuussa. Niin ajattelin nyt kokeilla alkuun ainakin näillä omilla, mitä mulla nyt sitten on. Ja siinähän pitää olla semmoisia itse pölyttyviä, eli partenokarppisia kurkkuja, eli ne siemenet. Eli ei tarvitse sitä ulkoista pölytystä. Ja yleensähän, tai kaikessa sanotaan, että nykyään kurkutkin melkein kaikki on sellaisia. Mutta missään näissä siemenpusseissa on ikinä nähnyt, että lukisi semmoinen asia. Ja mutta kuitenkin näistä uskoisin, että semmoinen mikä on tarkoitettu kasvihuonekurkuksi, niin ne varmaan suurilta osalta on. Ja kokeillaan nyt näillä, ja jos ei sitten ala kasvamaan, niin siinä on aika hyvin vielä sitten ostaa uusia, mikäli täältä löytyy Kuusamossa. Tarjonta on kuitenkin aika vähäistä, mutta ilokseni huomasin, että Prismassa oli nyt jo siemeniä myynnissä. Aikaisempina vuosina mun mielestä tullut niin myöhään, että esikasvatusajatkin on mennyt ohi ja sitten tulee vasta siemeneet kauppaan, että se ei ole ihan tarkoituksenmukaista. Eli mulla on tässä beta-alfa-kurkkua, eli se on tämän, en tiedä näkyykö sinne, kasvihuonekurkku, mikä on meidän kasvihuoneessa kasvanut tosi hyvin, eli se tekee semmoisia suht pieniä hyvänmakuisia kurkkuja, niin tällä mä ajattelin kokeilla. Ja sitten mulla on tässä muutamia muitakin lajikkeita, niin ajattelin ihan muutamia laittaa ja katsoa, että nouseeko sieltä sitten mitään vai ei. Ja seuraavan kerran kun menee sitten Kuusamoon, niin täytyy katsoa, että löytyykö, mä kirjoittelin ylös just noita lajikkeita, mitkä olisi hyviä, mutta välttämättä niitä ei täältä sitten löydy. Ja sehän laitetaan sitten kosteeseen multaan, ihan tavalliseen multaan. Mutta sitten tietenkin kun ne on sisällä ne kurkut koko aika eikä niitä siirretä minnekään ulos, niin siinähän täytyy sitten muistaa se lannoitus. Että nyt kun ne alkaa kasvamaan, niin kun tulee ne ensimmäiset oikeat lehdet, niin sen jälkeen ne sitten istutetaan isompiin astioihin. Ja silloin on hyvä varmaan laittaa sitten jotain ravinne- tai varastolannotetta sinne jo valmiiksi. Ja täytyy sitten muistaa kastella paljon ja olla valossa paikka. Ja riippuu tietenkin säistä, mutta sitten on hyvä olla kasvivalo sitten kanssa. Mulla on Nelson Gardenin semmoiset LED-valot, niin täytyy katsoa, että minkälainen. Tänään ainakin ollut niin kirkas päivä, että ei varmaan tarvi mitään muuta. Mutta ryhdytäänpä istutushommiin.
No niin, sitten ryhdytään hommiin. Ei tässä nyt paljon hommaa ole. En ole koskaan liottanut näitä siemeniä, vaikka toiset sanoo, että pitäisi liottaa niitä. Noin 2 sentin syvyyteen pitäisi laittaa. Laitetaan nuo reijät ensin. Hyvin ne on kasvanut, vaikka niitä ei ole liottanutkin. Ja varmaan se on sitten se mullan kosteus on ehkä tietenkin kans tärkeä tekijä. Et nyt tää on ollut aika kauan tässä jo ihan märkänä tämä multa. Kokeillaan nyt näillä ja jos ei kasva, niin sitten laitetaan uudet. Ei se ole sen ihmeempää. Mulla on nyt tässä vaan 2 lajiketta. Aika paljon oli noita avomaakurkkuja, mutta niistä kun ei tiedä, niin ne on ehkä niitä turhaa sitten laittaa. No niin, se oli näin nopea istutushomma. Jotain kantta kannattaa varmaan laittaa päälle jotain muovia tai jotain, että se pysyy sitten se kosteus. Parempi on tuupata vähän sormella niitä sinne. Täytyy sitten täällä kertoa ja laittaa raporttia, että miten tässä kävi. Syötiinkö sitä tuoretta kurkkua sitten täällä Kuusamon korkeudella lähellä napapiiriä. No viimeistään sitten kesällä. No niin, sinne meni. Ja sitten pitää muistaa kirjoittaa, että mitä ne on, koska välillä on käynyt niin, että sitä on laittanut jotain ja sitten ei ole muistanut, mitä on laittanut minnekäkin. Hyvä. Taas olisi koukuille lähtö. Katsotaan, mikäs tänään on tilanne. Tuleeko sieltä mitään? Toivottavasti. Made olisi kova sana. Tulis madessa saataisiin keittoa tehdä. Katsotaan. No niin, katsotaanpa, olisiko täällä jotain. Tuntuu, että siellä jotain painoa. Siellä hauki. Oh, haukihan se siellä. Ja meneekö syötti vielä? Tämmönenhän sieltä tuli. Se on jo kuollut siihen. No niin. Eli tästä reiästä on tullut joka. No niin, katsotaanpa mitä seuraavasta tulee. Löytyykö sieltä jotain? Ainakin jääpakkuja tuntuu olevan. Katsotaanpa mikä se on tilanne täällä reiässä. On se kala täällä. Ja niin. Oho, pikkunen hauki täällä. Joo. Kyllä kyllä. No niin. Otetaanpa koukku pois suusta. Mukavampi olla. No. No. Pieni hauki. Mutta syötävähän se on sekin.
Eitä. Tämmönen tuli. Hieno hauki. Hieno hauki. Juuri sopiva 2 hengelle. No niin. Viimeistä koukkua siinä kaivetaan esille. Katsotaanpa mitä se sanoo. Tuossa oli välillä 2 tyhjää. En tiedä missä ne kalat on, kun eivät ollut mennyt koukkuun. Toisesta oli tosi syötti pois ja koukku kiinni. Ilmeisesti sinne oli joku törmännyt. Niin, katsotaan mitä se tämä sanoo. Tunsin, että jotain painaa. Jotainhan teillä on. Aukihan se siellä. Se on piivan kokoinen taas. No, tämmönen sieltä taas tuli. Kyllä täällä haukia piisaa tässä Kitkajärvessä. No. Otetaanpa veret pihaan. Tuoreeltaan. Aina parempi. No. No niin. 5 koukkua ja 3 kalaa kyllä. Kyllä kannatti. Kyllä, kyllä. Tuossa ei pysy enää mikään kiinni. Joo. No. Terve. Tässä olisi nyt volkkari karavelle ja kita auki. Eli konepelti auki. Akku on tässä jo niin huono, että pitää aina ladata muutama tunni ennen kuin käynnistää kylmän yön jälkeen. Onneksi ei ole kovin usein tarvinnut ajaa. Eilen käytiin Kuusamossa ja IKH:lta hain uuden akun. Nyt olisi tarkoitus akku vaihtaa. Katsotaanpa. Siellä olisi uusi akku. En ole tarkistanut napoja vielä, että onko oikein, mutta myyjän tietokoneen mukaan niin tämä se sinne pitäisi sopia. Katsotaanpa miten käy. Haetaanpa työkaluja. Katsotaanpa mitä se sanoo. Joo. Kyllä ainakin ovat on oikein päin. Näin se pitää olla. Jaha, mitäs avaimia me tänne tarvitaan? Miinusnapa tuossa, se ensin irti. Niin. No niin, se tuli pois. No niin. Siinä olisi peuhat irti.
Hän oli piukassa. Pitää hakea isompia työkaluja. No niin, noin saa kun lukitus irti. Saako sen nyt poistua? Ahdas on ainakin. No niin, sitten usakku sinne. Noin. Laitetaanpa takki ympäri. No niin, akku on kiinni. Plussa napaa kiinni. Sitten vielä miinus. No niin. Akku tuli vaihdettu.
on siinä. Mutta kun vehkeet pois ja katsotaan lähteekö auto käyntiin. No niin, sehän meni kivuttomasti akun vaihto. Ja heti lähti huomattavasti paremmin käyntiin. Tuohan on jo, mitä tuo on, 7 vuotta vanha akku, 6 vuotta vanha akku. Niin, ne on välillä huonoja. No niin, tämä tästä. Kävi myös tämmönen pieni vahinko tänään kalaverkoilla, että irtos kahva tästä lapiosta. Nehän on tämmöiset muovivehkeet, on aina vähän pahoja, mutta koitetaanpa vähän korjata. Jos tän pystyisi vielä muutaman kerran käyttämään. On kovaa Pitäisikö sahata mukaan tai porata esireikä? Ei kai sen. Kyllä se on niin kova muovi, että on haettava pora. Kyllä erikoisen kova tuo. En ole kyllä koskaan joutunut tällaisen muoviin tekemään lähtöreikä. Noin ja laitetaanpa vielä tuon. No niin, jos se pysyisi vähän.